Me tarvitaan lisää valo. Mun ES lattialle. Näin. Pysyisikö se nyt siinä? Joo, mä en malta ottaa, että mä saan mun YouTube-rahat loppukuusta ja mä pääsen ostamaan oikein kameran. Tiettäks te mä oon kasannut tän nyt kahden kissan ruokapurkin päälle. Ja mun ongelma on se, että mun kuvausteline alkaa loppumaan, koska mä joudun ruokkimaan noille kissoille tätä ruokaa. Joten tänään me ollaan taas lukemassa teidän kommentteja täällä näin. Ja it's very funny. We are gonna have a funny time. Funny! Ja me joodaan nyt nää ES-loput. Tässä tulee vähän ASMR-jusu. Tää funny. Mikä te horsis tälle sanoo? Sä voit käydä ostaan koski karat Lakupiippuja. Myydäänkö koskikarassa lakupiippuja? Jos myydään, niin mä olen hakemassa koskikarasta lakupiippuja. Voiko joku konfirmaa alas, myydäänkö siellä lakupiippuja. Mulla on, kun tämä video tulee ulos, niin kai seuraavana päivänä. Tää tulee huomenna. Mulla on 12. päivä, syntymäpäivä ja se tulee 11. päivä. Niin se on tosi hyvä. Se on aika siistii. Eli huomenna, kelakkaa, huomenna on 18. Musta mies, on kurkkumopo profiilikuvana sanoo, voi tää on kallo juttu, ihan oikeesti, facepalm, facepalm. Mä postaan tän Discordin yleiseen. Mä sain puhetuvaa Discordista bännit mä raidasin jonkun servun ja mä sain bännit. Mulla on uusi tili. Eli kaikki tubettajat, jotka ei ole nyt mun kavereita, kuten Hurhur. Kaikki laittaa Hurhurilla, että addää Jusun uusi DC. Vaikka sen uusimpaa IG-kuvan kommentteihin. Kommentoikaa addää Jusu DC. Kiitos. Ootko saanut jo kortin? En oo. Mä saan kortin. Jos mä pääsen ajokokeesta läpi, ja tää on iso jos, Iso jos, niin 17. päivä. Ja auton mä käyn ostamassa sitten joskus ensi viikolla. Datanomit, rise up! That's not funny, mutta sit sä syvän leffan, kun datanomit hyökkäis. Kelkkaa ni niinku datanomit, ne vaan tulis ja sitten ne hyökkäis. Me voitais ottaa maailma niinku, haltuun, koska miten muuten mummot osais käynnistää niiden noin öö, netti modeemit uudestaan. Datanomi bokserit on tulossa. Saatte nähdä sitten. Ostin sun takia Hot rodzei, ja nyt aion tehdä makaronilaatikkoa. Mainostus has worked. No niin, Euroshopper, siitä kuulitte. Voitteko sponsoroida mua? Miten oistaa peli? Voitteko lähettää mulle pari pussia Hot roddeja? Arvostaisin. mä mainostan niitä lisää. ja sitten tää oli aika funny, koska mä sanoin, että en tykkää 2.3 emojista. Ja sitten, funny! pojat! Kaikki kävi kommentoimaan 23.3. Kissa on Alisan uusi näyttelijä. Jep, meillä on täällä Alisan korvike. Hei, sano Alisa. Alisa. Mä otetaan Alisa tänne näin videolle. Hei Alisa, mitä mieltä olet ilmastonmuutoksesta? Kiitos Alisa. Pirkan juustoraasten nam. Itse asiassa se oli aika paskaa. Mä astin sitä kaksi pussia, koska se oli alennuksessa. Ja mä totesin, että mä tarvinnut yhtä. Joten mulla on nyt yksi ja puoli juustoraastepussia myynnissä. Voitte tulla ostaa, maksaa 4 VL. Tai unohtaa ultiksen silliksen, lakon, herban ja deatan. Niin mä taisin unohtaakin. Mutta ulttis on tyhmä, koska mulla on enemmän tilaa ja niin mä oon parempi kuin se. Niin sitä ei tarvi mainita. Ja deata blokkas mut Snapissa. Hyvä Jussikalle, erittäin aikuismaista, jätit ruuhan uuniin yksin ja Jaskari yksi vastaa, niin olisin Jusun pitänyt olla siellä uunissa kanssa. Agreed. Perkele on toi kissa. Se on se kissa. Hyvä video Jussikalle. Tää kommentti on niin mun katsojat in a nutshell, semmosessa niin kuin nutshellissa. Rat wearing high visibility. Okei, okay, he do be looking kinda safe though. Käy grovimaassa, mulle kävi niin, että joku, joku teistä häkkeröi mun growtopia öö, se saattoi johtua siitä, että mun salasana oli vaan kakka. <laughs> Mutta ne oli mennyt mun growtopia sinne jonnekin heilumaan. 2.14, <laughs> rehellinen mies. Aa, ah, se on mun isä. Alfa. Ei edes myöhässä tullut ilmoitukset, se sai... Eiks tää joku... Niin legit neljä päivää vanha video tai jotain semmoista. Mielenkiintoista, 15 tuntia sitten sai ilmoitukset. Haluuks Alisa DL? Kattokaa tää häkkeröinti, et siitä tulee hassu siitä kommentista. Onks Alisa D? FUNNY! Oot se kyllä tyhmä. Hei Olavin korvike. Okei okay, Olavi, mitä mieltä sä oot ilmastonmuutoksesta? Kiitos. Eläkää, kuin paljon mä tiputtelen tätä mun puhelinta. OnePlus ei ole moksiskaan, mulla ei ole yhtäkään naarmoa näytössä. Kiitos OnePlus. Keulapoika joi tänään ESS. Hyvä. 5 kautta 5. Kaikki menee nyt kauppaan. Mä hypnotisoin teijät. Menet kauppaan ja ostat ESää. ES nyt. Tosta 15 senttiä, mutta mä oon rikas. Hm? Niin. Kaikki, jotka juo ES on rikkaita. Se on fakta. Kaikki, jotka juo ES, on joko nyt rikkaita tai niistä tulee rikkaita. Ei tällaisesta saa AdSensia. Käykäämme katsomassa, mikä on tämän videon tilanne. Mä olen tehnyt siitä 16 euroa. Huomaa, että toi joulu tai Black Friday AdSenset loppu, koska silloin sai ihan paljon. Arttu99 toivoo lisää videoita seksidaamin kanssa, niin jaksaa katsoa. Mä näen Alisan ensi kerran jouluna, joten... Sitten voi tulla lisää videota seksidaamin kanssa. Mitä? Sä oot jo 18. Luulin, että oot 14. Mutta, haha, mä en oo vielä 18. Get served. Naapurin rotta kysyy, pitäisikö nukkuu vai nuttaa? Sä voit tehdä kummatkin yhtä aikaa, ja se säästää aikaa. Täällä on taas näitä 12.3. Wasabista Jusun vakituinen editoija. Se taitaa olla. Ehkä. Jos en mee vararikkoon, eli katon niitä mainoksia, niin on... Editing. Mä täällä työllistän nuoria komeita miehiä ja se tekee pakkotyötä käytännössä nolla palkalla. Miksi mikki on noin? Katso semmonen hauska tarina, että näissä kaik kahdessa viimeisessä, tossa Crowtopia-videossa ja sit siinä toisessa, mä olin, tiedätkö, kun mä siirsin mun setupin tänne, mä iskin mun mikin eri usb ja sen asetukset nollaantu. Ja tolt se kuulostaa out of the box. Tää on niinku se, kun Kello ottaa sen bitrate ylöspäin. Tyypit, jotka kysyy, miksi kallu syö juustoa haarukalla. Pelle emoji, pelle emoji, pelle emoji, pelle emoji. Tätä tää servaa täällä. Hyvä olla aivokuolen Fortnite Jonnen sanoa. Eli sä. <hysy> sä pelaat Fortnitea, oot Jonne. Eipä kun sä pelaat Fortnite. Tää, tää käyttää epäironisesti pelle emojia. Joo, perusko tunteisiin. Aika kova bitrate. Näyttääkö se niin huonolta? Mä kiinnosta tiedä, onks tää niin paha. Mä oon täällä keskellä mettää. Täällä ei ole hyvä netti. Vain psykopaatit syö juustopalloja haarukalla. Mun pitää lähettää tää äkkiä Alisalle. At Alisa. Onko tää totta? Kysymysmerkki. Se taisi jäädä kiinni, se ei vastaa. Mä luulin, että on ainoa, ketä syö juustopalloja haarukalla. Mikä juttu on naisilla ja oudoilla ruokailutavoilla? Alisa dippas sen ranskalaisia, mun jäätelöön Burger Kingissä. Ja kun mä postasin mun maistori, miksi Alisa dippaa sen ranskalaisia jäätelöön, niin kaikki muijat tuli sanoa, joo mäkin, mäkin dippaan niitä sinne jäätelöön, se on hyvää. niinku. mikä juttu? Tähän alkaa muuttumaan Daily Crowtopia kanavaksi. Sorde. Täällä on 12.3! Rasvainen naamasi häiritsee minua. Minä kävin ennen tätä videota suihkussa. Toivotaan, että se ei Näytä kauhean rasvaselta nyt. Mene pizzalle. Okei, okay, nyt story time. Mä tilasin pizzan uh, kello 20.20. 20. Pizzapaikka meni kiinni 21.00 ja sitä pizzaa ei ole vieläkään näkynyt. Ja tää oli niinku kaik, kaksi vuorokautta sitten. Se, siis ne vahvisti sen tilauksen, mutta sitä pizzaa ei vieläkään näy. Niinku kaksi päivää myöhemmin. Mä en maksanut siitä pizzasta vielä. Mutta mua harmittaa miksi Jusun huulet kiilsi? Se johtui siitä, että minulla on hyvin kuivat huulet ja käytän huulirasvaa. Alisa on sittenkin aika viisas, kun syö juustopalloja haarakalla. Tää on se... Oho, mä annoin sille vahingossa sydämen, mutta se on se, on se tota... Se on se, just näin. Miksi kaikki kommentit on niin Alisan juustonaksuista? Lisää kiitos meinasin kusta housuun, kun katsoin tuota video ja sul oli kyllä mandariini. Näin. Paljonkohan mä oon kuvannut oh. Oho. Missä se lukee? Missä se lukee? Miksei ei tässä lue? Oiskohan se hyvä nytte? En mä tiedä. Ehkä. Hei hei kaikki, ei haittaa vaikkei tulis kymmenen, mutta hei hei, hei hei kaikki! Heippa! Moikka!